Joo, eli mun nimi on Ilkka Rytkälä ja mä toimin Telakalla tutkimus- ja kehitysekosysteemin vetäjänä. Mun työssä kiinnostavinta on se, että pääsee toimimaan alan eri asiantuntijoiden ja yritysten kanssa yhteistyössä ja kehittää hiilineutraalia risteilyalusta. Joo, eli mä kerään yrityksiä ja yliopistoja yhteen ja me muodostetaan projekteja ja tavoitellaan sitä, että me saataisiin aikaiseksi hiilineutraali risteilyalus. Mä valitsin tämän ammatin oikeastaan sillä tavalla, että tässä on mulla sukutaustaa tähän ammattiin ja sitten pienestä pitäen on veneily ja liikkunut merellä ja saaristossa. Ja tämä on tavallaan kovin luonnollista, että on ollut meriteollisuudessa noin tusinassa yrityksessä töissä ja sitä kautta tämä ekosysteemi on tullut kovin tutuksi ja nyt sitten tämän ekosysteemin kehittäminen on työtehtävänä, niin se on aika looginen yhtälö. Haasteena tässä työssä on itse asiassa tämä meidän tavoite, eli hiilineutraali risteilyalus. Sitä ei todellakaan ole helppo saavuttaa, mutta yhteistyössä tämän ekosysteemin kanssa me takuulla pystytään siihen. Mun työ tulee varmasti tulevaisuudessa laajenemaan ja tähän tulee yhä enemmän ja enemmän toimijoita tähän hiilineutraaliin toimintakenttään. Ja varmasti erilaiset digitaaliset ja muut ratkaisut tulee helpottamaan ja nopeuttaa uusien asioiden kehitystä.